Moi ja tervetuloa Legositin kalenteripari. Tänään olisi vuorossa luukku 3. Avataas luukku 3. Mikäs tänään tuli? Katotaas. Tänään tuli tämmönen penkki. Otetaan se luukku ie. Tämmönen penkki. Vittu! Osaankohan mä sinne iskas? Oho, nyt on aika vaikee. Tuohon tommonen. Sitten tommonen penkki. Tuohon tulisi tommonen penkki. Ja tossa on ton penkin jalat. No missäs toin? Täällä. No. Onhan jo vaikea laittaa kiinni tää poru. Noin. Tämmönen tästä tuli tänään tämmönen poro. Katsotaan minkälainen huomenna. Hei hei.